Yksi mies, yksi kivääri, satoja vihollisia ja ei yhtäkään tähtäinoptiikkaa. Häntä pelättiin, häntä kunnioitettiin ja hänen legendansa elää yhä. Tämä on tarina Simo Häyhästä, valkoisesta kuolemasta. Simo Häyhä syntyi 17. joulukuuta 1905 Etelä-Karjalan Rautjärvellä. Hän oli maanviljelijän poika, 8-lapsisen perheen vaatimaton jäsen. Metsä ei ollut hänelle pelkästään koti, se oli koulu, kenttä ja turvapaikka. Häyhä oppi ampumaan jo nuorena. Pienikaliberiset aseet, jänisjahti, tarkkuus. Metsästäjän kärsivällisyys, hiljaisuus ja liikkumattomuus. Niistä kasvoi hänen elämänsä ydintaidot. Vuonna 1925 Häyhä suoritti asepalveluksensa pyöräkomppaniassa. Hän ei ollut suurikokoinen mies, vain 160 senttimetriä pitkä, mutta erottui taidoillaan. Ei näyttävyyttä, vaan tehokkuutta. Hän osallistui myös vapaaehtoisen suojeluskuntatoimintaan ja tarkkuusammunnan kilpailuihin, jopa voitti palkintoja. Hänen suosikkiaseensa oli suomalainen sako M/28-30, Mauser-johdannainen, joka istui käteen kuin hansikas. Marraskuun 30. päivä 1939. Neuvostoliitto hyökkäsi ilman sodanjulistusta. Talvisota alkoi. Simo Häyhä määrättiin Kollaan rintamalle, syrjäiselle kylmälle alueelle, jossa suomalaiset puolustivat kotimaataan epätoivoisesti. Alueella ei ollut koneita, ei panssarikalustoa, vain miehiä, lunta ja hiljaisuutta. Mutta juuri tällaisessa ympäristössä Häyhä pääsi elementtiinsä. Hän työskenteli yksin, ilman tähystintä, ilman radiota, ilman mitään ylimääräistä. Hän käytti tavallista rautatähtäintä, koska se ei heijastanut valoa eikä jäätynyt. Häyhä peitti itsensä lumella. Hän jopa pureskeli lunta, jotta hengityksen höyry ei näkyisi. Hänen paikkansa oli lähes mahdoton havaita, ja kun vihollinen yritti paikantaa hänet, se oli usein heidän viimeinen virheensä. Häyhä ampui talvisodan aikana arviolta 505-542 vihollissotilasta tarkkuuskiväärillä. Tähän lukuun ei ole laskettu niitä, jotka hän kaatoi konepistoolilla lähitaistelussa, joiden määräksi arvioidaan 200. Viholliset alkoivat kutsua häntä nimellä Valkoinen kuolema. Hänestä tuli elävä legenda, mutta myös symboli suomalaisesta sitkeydestä. Maaliskuun 6. päivänä 1940 Häyhä haavoittui vakavasti kasvoihin, kun venäläinen luoti osui häntä leukaan. Hän vaipui tajuttomuuteen. Häntä luultiin kuolleeksi ja vietiin ruumiskasaan. Mutta niin kuin hänen elämänsä aiemminkin, hän yllätti. Häyhä heräsi henkiin juuri sodan päättymispäivänä, 13. maaliskuuta 1940. Sodan jälkeen Häyhä ei puhunut urotöistään. Hän ei pitänyt itseään sankarina. Hän asui Haminassa ja palasi maanviljelijäksi. Hän vietti elämänsä hiljaisuudessa, metsästään ja kalastaan. Vasta myöhemmin hänen tarinansa nousi yleiseen tietoisuuteen. Simo Häyhän elämästä on kirjoitettu lukuisia kirjoja ja tehty dokumentteja. Vuonna 2027 on määrä ilmestyä kansainvälinen elokuva The White Death, jonka pääroolissa nähdään Jarkko Lahti. Mutta yli kaiken Häyhästä on tullut symboli siitä, mitä ihminen voi saavuttaa taidolla, kylmäpäisyydellä ja päättäväisyydellä. Simo Häyhä kuoli 96-vuotiaana vuonna 2002. Hän ei koskaan kehuskellut teoillaan, mutta hänen tekonsa puhuvat yhä, lumeen piirrettyinä jalanjälkinä, joita historia ei voi pyyhkiä pois. Kiitos katsomisesta. Tilaa kanava, jos haluat lisää tarinoita historiasta.